Hyvät lapsi- ja perhepalvelujen ystävät ja kehittäjät, tervetuloa THL:ään. Tämä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmaan liittyvä työpajaprosessin päätösseminaari kokoaa erityis- ja vaativan tason palveluja uudistavan työskentelyn tuloksia. Prosessia voi syystä luonnehtia laajan rintaman talkoiksi, joissa on etsitty suuntaa sille, miten lasten, nuorten ja lapsiperheiden palveluita tulisi muutosohjelman aikana ja sen jälkeen konkreettisesti uudistaa. Talkoisiin on osallistunut 10 työpajassa noin 150 ammattihenkilöä tai kokemusasiantuntijaa eri puolilta maata ja eri palvelusektoreilta. Työskentely on vaatinut kaikilta osallistujilta sekä aikaa että sitoutumista. Uusien toimintatapojen rakentaminen lasten, nuorten ja lapsiperheiden hyvinvoinnin ja palvelujärjestelmän haasteisiin ei ole helppo tehtävä. Vaikeusasteita tuo järjestelmään moniulottuisuus ja laajuus sekä se, että uutta suuntaa on etsittävä entistä tiiviimmässä yhteistyössä eri palvelujen ja toimijoiden kesken. Ammattikunta- ja sektorirajojen sisälle tai omien ajatteluperinteiden piiriin ei voi jäädä. Tosielämän ongelmat, joita ihmiset ja ammattilaiset kohtaavat, ylittävät yksittäisten tieteenalojen ja ajatteluperinteiden rajat. Tarvetta on eri näkökulmien ja osaamisten yhdistämiselle. Tällainen työskentely edellyttää ammattilaisilta valmiutta myös uudenlaiseen vuoropuheluun asiakkaiden kanssa. Mukaantuloprosessiin, jossa ammattilaiset ja asiakkaana olleet kansalaiset tekevät työtä yhdessä, kertoo molempien rohkeudesta lähteä kokeilemaan jotain uutta. Laaja sitoutuminen luo uskoa siihen, että lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman tavoitteet voidaan lopulta saavuttaa. Hyvät kuulijat, aikaisemmin tänä vuonna julkaistiin tutkimus lastensuojelun sijaishuollon epäkohdat ja lasten kaltoinkohtelu 1937-1983. Tutkimus nosti karulla tavalla esiin sen, että palvelujärjestelmässä voidaan valitettavasti myös epäonnistua vakavasti. Tutkimuksen erityisenä tavoitteena oli saada käsitys suomalaisen lastensuojelun sijaishuollossa tapahtuneesta kaltoinkohtelusta ja väkivallasta ensimmäisen lastensuojelulain vuosien 1937-1983 välisenä aikana. Kun nimenomaisena tavoitteena oli nostaa esiin epäkohtia, voidaan todeta, että tässä tavoitteessa onnistuttiin. Tutkimuksesta piirtyy riipaiseva kuva. Haastatelluilla lähes 300 henkilöllä oli kokemuksia sekä ruumiillisesta että seksuaalisesta väkivallasta, perustarpeiden tai terveydenhuollon laiminlyönnistä ja monenlaisesta nöyryyttämisestä sijaishuollon asiakkaina. Tutkimus johti julkisen vallan anteeksi pyyntöön kaikilta sijaishuollossa kaltoinkohtelluilta. Tutkimuksen kuvaukset kaltoinkohtelusta ja laiminlyönnistä ahdistavat. Vastaavaa tutkimusta sijaishuollosta ei ole käytettävissä tämän päivän tilanteesta, mutta sijaishuolto on kehittynyt noista vuosista merkittävästi. Aukottoman turvalliseksi ja hyvinvoinnin varmistavaksi emme kuitenkaan järjestelmää ole vielä saaneet. Tehtävä on edelleen lasten kuulemisen ja oikeusturvan varmistamisessa niin lastensuojelussa kuin lasten ja perheiden palvelussa laajemminkin. Voimia antaa se, että nuorilla lastensuojelun asiakkaana olleilla on myös selviytymistarinoita kerrottavanaan. Lisäksi olemme saaneet lukea tuloksia lasten terveyden kohentumisesta ja esimerkiksi siitä, miten toivottomaksi oppijaksi leimattu lapsi onnistuu ylittämään kaikki odotukset sen tuen ja kannustuksen turvin, jota sijoitetulle lapselle on lastensuojelun toimesta järjestetty. Merkille pantavaa on myös se, että Suomessa alaikäisiä on vankiloissa kansainvälisesti vertaillen hyvin vähän.
Tästä kiitoksen ansaitsee juuri suomalainen lastensuojelu ja sijaishoito. Tämä kaikki kertoo siitä, että lastensuojelussa ja sijaishuollossa myös onnistutaan nykyisin monin tavoin. Lasten ja nuorten erityis- ja vaativan tason palvelut, joiden uudistamisen äärellä tässä seminaarissa olemme, ovat usein työskentelyä paitsi lasten kokemien erilaisten vaikeuksien, myös moniulotteisten perheongelmien ratkaisemiseksi. Useiden erilaisten avuntarpeiden samanaikainen läsnäolo lasten ja heidän läheistensä elämässä haastaa erityisesti teitä, erityistason palveluissa toimivia, pohtimaan järjestelmän sektoroitunutta toimintalogiikkaa. Olette syksyn ajan paikantaneet tapoja toimia tulevaisuudessa yhteensovitetummin ja kokonaisvaltaisemmin ja etsineet vastauksia esimerkiksi seuraaviin kysymyksiin. Miten lastensuojelun ja sijaishuollon palveluissa voidaan varmistaa lasten ja nuorten hyvinvointi ja oikeusturva? Miten päästään kohti asiakasläheisempiä ja lapsikeskeisempiä palvelukäytäntöjä? Miten avuntarpeiden kartoittaminen olisi lasten ja perheiden kokemuksia kuulevaa ja jatkumollista? Miten perheitä kuormittava pirstaleisuus muuttuisi ehyiksi kokonaisvaltaisiksi avun ja tuen tarjoamisen käytännöiksi? Miten sektoroitunut johtaminen saataisiin uudistumaan lapsi- ja perhelähtöiseksi yhdessä johtamiseksi? Sekä millaisia osaamispuolia ja liikkuvan työn toimintatapoja tarvitaan, jotta riittävä asiantuntijatuki saadaan oikeaan aikaan mahdollisimman varhain avuksi myös kaikkein vaikeimpien tilanteiden ratkaisemiseen? Palvelujärjestelmä, jonka tulisi kyetä auttamaan oikea-aikaisesti, asiakkaita kuunnellen ja kokonaisvaltaisesti, on monimutkainen systeemi. Sen toimintaa muokkaavat taloudelliset suhdanteet, vallitsevat arvot, lainsäädäntö, strategiset linjaukset, hallinnolliset rakenteet ja palveluiden ohjaus ja valvonta. Kaikki tämä yhdessä tuottaa joko heikosti, kohtuullisesti tai erinomaisesti toimivia palveluita. Tulos riippuu siitä, missä määrin erilaiset järjestelmään vaikuttavat tekijät saadaan toimimaan samaan suuntaan. Kestävää tulosta syntyy, kun asioita tarkastellaan riittävän monipuolisesti erilaisia kokemuksia ja tiedonlajeja hyödyntäen ennakoivaa vaikutusten arviointia ja riittävää eettistä harkintaa harjoittain. Kiitos. Hyvät ystävät, ministeri Rehula perään kuulutti edellä mainitussa anteeksipyyntö seremoniassa lastensuojelua koskevan hiljaisuuden murtamista. Eräs hiljaisuuden muoto, joka lastensuojelussa olisi murrettava, on lastensuojelun toimintakäytäntöjä, palveluja ja niiden tuloksellisuutta koskevan tiedon ja tutkimuksen vaje. Lastensuojelu ja perhejärjestöt ovat muutamia päiviä sitten tuoneet esiin kannanoton, jossa ne vaativat, että valtiovalta ryhtyy toimiin lastensuojelun tutkimuksen puutteiden korjaamiseksi ja huolehtii keskitettyjen tutkimusrakenteiden perustamisesta. Ilmiöt, joiden kanssa lastensuojelu yhteistyökumppaneiden työskentelee, edellyttävät monitieteistä eri menetelmin useista näkökulmista tehtävää eettisesti kestävää tutkimusta. THL suhtautuu tämän alueen tutkimus- ja kehittämistarpeisiin vakavasti. Laitoksen eri osastojen asiantuntijoiden
on mahdollista jatkossa vahvistaa edelleen sitä tietopohjaa, arviointia ja tutkimusta, jonka avulla vaikeissa elämäntilanteissa olevien lasten, nuorten ja perheiden tarpeista sekä tuen tarjoamisen keinoista ja palvelujen tuloksellisuudesta vahvistuu. Tämän tutkimuksen monitieteistä edistämistä varten olen vuosi sitten asettanut THL:lle monitieteisen lastensuojelututkimuksen kansallisen ryhmän. Tänään keskustellaan siitä, millaisia uusia suuntia työskentelynne on avannut paitsi tähän, myös muihin erityistason palvelujen kehittämistä koskeviin kysymyksiin. Toivotan kaikille teille täällä oleville ja seminaaria myös verkon kautta seuraaville maakuntien toimijoille erittäin arvoisaa seminaaria. Toivotan myös kestävyyttä lapsia perhepalvelujen muutosohjelmassa seminaarin jälkeen jatkuvaan tärkeään työhön. Hyvää seminaaria.